Moi. VenTV:stä taas kerran. Täällä eduskunnassa on pikkuhiljaa siirrytty eurooppalaiseen juomakulttuuriin ja päätimme kokeilla sitä avustajilla ja hyvin näyttää sujuvan. Vai mitä, tytöt? Kyllä. Asiasta puheen ollen tuli Yleisradion uusi kalluppi ja kyllä entistä enemmän näyttää siltä, että eduskuntavaaleista tulee pääministerivaali, jossa yhtäältä on kokoomus ja Petteri Orpo, toisaalta demarit ja Antti Rinne. Uskon, että nyt kannattaa yhä useammalta kaveriltaan ja kylänmieheltä kysyä, että kummankaan, eli että eikö sinunkin tai teidänkin mielestä Petteri Orpo olisi parempi uuden hallituksen pääministeri kuin Antti Rinne. Viime gallupista puheen ollen, niin kepu näyttää jääneen aika kauas tästä pääministerikisasta, joka käydään siis kokoomuksen ja demareiden välillä. Mistä tämä johtuu? Ei tietysti hirveästi pidä mestaroida naapuripuolueen ja yhteistyökumppanimme asioita, mutta itse ajattelen, että olisi tärkeää, että näissä tupailloissa keskustalaisetkin kansanedustajat mieluummin toisivat esiin hallituksen tekemisten hyviä puolia sen sijaan, että osin toistavat sitä kritiikkiä, mitä oppositio on esittänyt muun muassa siitä, että hallituksen politiikka ei olisi sosiaalisesti oikeudenmukaista tai että se ei ottaisi riittävästi huomioon aluepolitiikan näkökohtia. Tästä pääsenkin itse asiassa aika suoraan siihen, mistä tuossa salissa on tällä viikolla käyty kovia keskusteluja. Eli kyse on hallituksen esityksestä, jossa asetetaan kriteerit sille, miten sairaanhoitopiirit voivat hankkia nukutuksessa tehtäviä leikkauksia muilta sairaaloilta. Oppositiohan on tässä asiassa lähtenyt täysin laukalle ja käyttänyt parhaat retoriset kykynsä haukkuakseen alimpaan, en sano mihin, hallituksen esityksen. Mistä on kyse? No ensinnäkin on tietysti potilaiden etu, että sairaanhoitopiirit voivat tarvittaessa esimerkiksi hoitotakuun toteuttamiseksi ostaa nukutuksessa tehtäviä leikkauksia muilta sairaaloilta. Toiseksi, tällaisessa tilanteessa sairaanhoitopiirit on velvoitettuja ostamaan näitä ennen kaikkea muiden samaan yhteistoiminta-alueeseen kuuluvien sairaanhoitopiirien sairaaloista. Kolmanneksi, täysin samat kriteerit, siis täysin samat kriteerit, kuten sanoin, täysin samat kriteerit yksityisille ja julkisille sairaaloille, jos sairaanhoitopiiri päättää näitä leikkauksia ostaa. Kuten edellä siis sanoin, niin täysin samat kriteerit on sekä julkiselle että yksityiselle puolelle, jos sairaanhoitopiiri ostaa, siis ne, jotka koskee sitä leikkausten vähimmäismäärää, kriteerit, jotka koskee sitä aikaa, mikä enintään saa kulua siihen, että tarvittaessa voidaan saada teho-osastolle potilas, nämä kriteerit ovat täysin samoja. Ja neljänneksi, mikäänhän ei pakota sairaanhoitopiiriä ostamaan näitä leikkauksia ulkopuolelta, jos potilaat saavat ne leikkaukset riittävän nopeasti hoitotakuun ajan sisällä sieltä sairaanhoitopiiristä itsestään. Eli sen, mitä potilaat tarvitsevat ja ansaitsevat. Ei muuta tällä kertaa. Moi! Jaa, pitäisikö lukea Turun sanoja? Ja avustus on uussa yhdistyksessä Hämillä. No mites silloin? Kirkkoherran kohtalo tuomiokapituli. Ai ai ai. Invapaikkojen lumin nyppivät vammaisjärjestöjä. Onpas sillä Turussa paljon kaiken näköisiä ongelmia.